Suomen robotiikkayhdistyksestä hei. Olemme yhdistys, jonka missiona on edistää niin robotiikan osaamista, koulutusta kuin teollista hyödyntämistä Suomessa. Yksityinen ja voittoa tavoittelematon yhdistyksemme on perustettu vuonna 1983. Olemme siis olleet samalla asialla jo lähes 40 vuotta. Toiminta-ajatuksemme on tukea ja neuvoa niin kaikkia robotiikan käyttäjiä ja hyödyntäjiä kuin robottiteknologian tarjoajia sekä alan opettajia ja kouluttajia tarjoamalla oikeita kontakteja, koulutusta, tietoa ja neuvoja. Ylläpidämme vuosittaisia Suomen teollisuusrobottitilastoja sekä julkaisemme alan artikkeleita ja kirjallisuutta. Toteutamme tehtäväämme myös järjestämällä erilaisia koulutustapahtumia ja muita aktiviteetteja. Koko toiminta-aikamme olemme aktiivisesti käyneet muun muassa ryhmämatkoilla Euroopassa alan eri messutapahtumissa. Näistä matkoista perinteisin ja suosituin on ollut vierailu Saksaan, joka toinen vuosi järjestettäville automatiikamessuille. Järjestämme säännöllisesti koulutustapahtumia erilaisten seminaarien ja webinaarien muodossa. Niissä voi päivittää omaa tietämystään valittujen aihealueiden osalta. Erityinen huomio toiminnassamme on myös alan tutkimuksen ja koulutuksen tukeminen. Olemme osallistuneet moniin erilaisiin kansallisiin sekä yhteiseurooppalaisiin tutkimushankkeisiin. Robotiikan tulevaisuus suomalaisessa yhteiskunnassa ja teollisuudessa on lähellä sydäntämme. Tuemme erilaisia organisaatioita, jotka tarjoavat robotiikkaopetusta lapsille ja koululaisille. Näitä ovat muun muassa Innokas-verkko, Robotiikka- ja tiedekasvatus ry:n FLL Suomi sekä RoboEdu. Jäsenkuntamme koostuu yli 300 henkilöjäsenestä ja noin 60 yrityksestä, jotka ovat mukana toiminnassa kannatusjäseninä. Suomen robotiikkayhdistys on myös usean kansainvälisen robotiikkajärjestön suomalainen edustaja. Kiinnostuitko toiminnastamme? Tule mukaan jäseneksi. Lisätietoja löydät kotisivultamme ja muilta julkaisukanaviltamme.